Eli siinä on meillä palikka ja siellä on tämmöinen pusleja, missä on laitettu palikat paikalleen. Sitten me lähdetään järjestelemään näitä vähän toisella tavalla. Tästä tuonne sivuun. Otetaan ne tänne. Laitetaan vähän eri järjestykseen. Laitetaan tää tänne väliin. Laitetaan toi tonne väliin. Sitten laitetaan tämä tonne. Ja viimeinen palikka tänne. Niin. Meillä onkin siellä yhtäkkiä reikä. Tuli pinta-alaa jostain lisää. Sitten otetaan uudestaan. Sama homma. Järjestellään ne toiseen järjestykseen. Laitetaan iso pala tonne. Tämä tonne. Tonne ja viimeinen pala sinne. Ja taas on ilman reikä.